Yksi keskeinen Raamatun opetus on, että Jumala on kaikkivaltias Jumala. Tämä tarkoittaa, että Jumala on luonut kaiken ja hän ylläpitää kaikkea. Se tarkoittaa myös, että tässä maailmankaikkeudessa ei tapahdu mitään ilman Jumalan ohjausta tai sallimusta. Ei siis ole olemassa sattumaa. Vaimoni usein sanookin, että hän on poistanut sanakirjastaan sanan sattuma. Charles Spurgeon on kirjoittanut, Jumalan kaikkivaltius on Jumalan ominaisuuksista se, joka on kaikkein lohduttavin hänen lapsilleen. Erityisesti kun kohtaamme kärsimystä, on lohduttavaa ymmärtää, paitsi Jumalan suunnaton hyvyys, myös hänen kaikkivaltiutensa. Se ei tietenkään tarkoita, että kaikki maailmassa tapahtuvat asiat olisivat Jumalan mielenmukaisia, mutta nekin asiat, jotka ovat Jumalan tahdon vastaisia, voivat tapahtua vain, jos Jumala sallii niiden tapahtuvan. Emme useinkaan ymmärrä näistä kovinkaan paljon, mutta silti voimme luottaa uskolliseen Jumalaan. Muutama vuosi sitten ajoin polkupyörällä töistä. Yhtäkkiä eteeni poikki pyörätien kääntyi pakettiauto ja törmäsin pakettiauton kylkeen, jonka seurauksena olkapääni murtui. Kun istuin siinä maassa pakettiauton ja polkupyörän vieressä, mieleeni tuli ajatus Jumalan kaikkivaltiudesta. Hän olisi voinut helposti estää tämän onnettomuuden, vaikkapa viivästyttämällä minun ajoani liikennevaloissa muutamalla sekunnilla matkan varrella. Mutta hän ei tehnyt sitä. Siispä hänellä oli syy siihen, miksi hän salli tämän onnettomuuden tapahtua. Paikalle tuli hyvin ystävällinen pariskunta, joka auttoi minua istumaan puiston penkille. Olkapää oli kipeä ja oli muutenkin ruhjeilla. Minulla oli pahoinvointia, mutta mieleeni tuli, että miten kertoisin tälle pariskunnalle Jeesuksesta. En kuitenkaan saanut sanaa suustani. Soitin Minna vaimolleni, joka tuli viemään minua autolla sairaalan päivystykseen. Kun istuin hänen kyydissään matkalla sairaalaan, hän ei voivotellut tilaani, vaan sanoi, kenelläköhän sairaalan päivystyksessä on niin kiire saada kuulla evankeliumi, että sinun pitää murtaa olkapääsi. Tämä hänen kommenttinsa osoitti, että myös hän ymmärsi Jumalan kaikkivaltiuden ja että Jumala pystyy käyttämään hyväksi kaikki tilanteet. Sairaalan päivystyksessä oli sitten todellakin henkilö, vanha tuttavani, jota en ollut nähnyt vuosikausiin ja jolla oli tarve kuulla evankeliumi. Kun ymmärrämme Jumalan kaikkivaltiuden, voimme omaksua raamatullisen asenteen kärsimystä kohtaan. Tästä Pietari kirjoittaa ensimmäisessä Pietarin kirjeessä luvussa 4 jakeessa 12. Rakkaani, älkää oudoksuko sitä tulen poltetta, jossa olette ja jossa teitä nyt koetellaan, ikään kuin teille tapahtuisi jotakin outoa. Ja saman luvun jakeessa 10 Pietari jatkaa. Sen tähden myös ne, jotka kärsivät Jumalan tahdon mukaan, uskokoot sielunsa uskollisen luojan haltuun ja tehkööt sitä, mikä on hyvää.